Niin, Esa Kotilainen. Mikä nyt on syntetisaattori ja mihin syntetisaattorin äänenmuodostus perustuu? Eli miten se poikkeaa sähköurun toiminnasta? Niin, tässä on Minimoog, joka on yleisin käytössä oleva suht hyvä syntetisoija. Tässä on äänilähteenä on oskillaattori. Mikä on tämä oskillaattori? Se on itsestään värähtelevä piirikytkentä ja saadaan elektronisesti. Ja se soi tämmöisenä vaikka. Eri aallonmuotoja. Sitten siinä on filtteri, eli suodin, jolla saa hyvin paljon säädettyä tämän sävyä. Näin. Sitten pystytään tekemään liukuja, vibraattoja ja kaikkia muita efektejä. Se on Minimoogin mahdollisuuksia. Samoin kohinoita myöskin. Otetaan se vielä tuossa päälle. Merenaalot sun muut. Ja tässä on sitten jousikone, sirkkeli ja samoin polyfoninen syntetisoija. Ne voidaan sekoittaa. Koskettimista kaikissa. Minimoog on esimerkiksi, se on yksiääninen soitin pelkästään. Tällä voi ottaa moniäänisiä. Sitten täällä on sellainen ARP 2600, joka on vähän sen eroa noista laajempiin mahdollisuuksiltaan ja hyvin hyvä kone, jos se syötetään mikroprosessorilla, sitä ohjataan. Tämä jo säveltää itse satunnaisvaraishommaa. Otetaan pulsseja tai näytteitä matalataajuisesta kohinasta ja niillä ohjataan sitten jännitesäätöisiä oskillaattoreita. Nopeutta voidaan säätää ja tuommoista. No nyt, siinä melkein on. No nyt jousisynthetisoijahan käytetään nykyään erittäin paljon, varsinkin diskomusiikin taustoissa ja ylipäänsäkin varsin kaupallisessa musiikissa. Voivatko nyt sitten orkesterimuusikot, esimerkiksi viulistit, nukkua yönsä vielä rauhassa vai syövätkö nämä syntetisoijat vaivihkaa heidän leipäänsä? Joo, tässä oli kai pelko muutama vuosi sitten, kun tuli mellotroni ja jousisynthetisoijat markkinoille, että olisi ollut näin, että leipä lähtee, mutta musta tuntuu, että nykyään on huomattu se, että oikeaa viulua kun tarvitaan, niin ei sitä saa muuta kuin oikealla viululla. Että se on tullut takaisin toi viulistien työtilaisuudet melkein kaikki. Silloin on joitakin, esimerkiksi ulkomailla aika paljon tehdään jousisynthetisoijalla suoraan kaikkia taustoja ja silloin on pakko melkein käyttää täälläkin päässä, koska viululla on vaikea saada semmoista sävyä. No näitä vempaimia arvellaan usein myöskin pelkästään efektilaitteeksi. Mitä nyt todellisuudessa syntetisoijan soittaminen vaatii soittajaltaan? Omaksumista se yhdeksi soittimeksi ja harjoittelua ja niin, että se soi kädessä, kun yleensä instrumentin pitää soida. No sinä olet soittanut näitä syntetisoijia melko päätoimisesti jo useita vuosia. Onko Suomessa paljonkin näihin soittimiin perehtyneitä ja nimenomaan päätoimisesti soittavia ammattimuusikkoja? Aika vähän varmaan. En mä tunne oikeastaan yhtään, joka olisi päätoimisesti perehtynyt ammattimuusikko. Se on sivutoimina aina. No me ollaan täällä Esa Kotilaisen studiossa ja suuri osa näistä laitteista on äänityslaitteistoa ja sinänsä varmasti kallista laitteistoa, mutta nämä syntetisoijat eivät nekään ole mitään jokapojan leluja. Minkälaisissa hintaluokissa nyt nämä tällä hetkellä esimerkiksi markkinoilla olevat syntetisoijat liikkuvat? 3-4 tonnia on kai halvin. Sitten tuossa on päälle 10 tonnin ja sitten mennään tonne noin kauas, niin on sellainen 300 000–400 000. Kysymyksessä oleva kappale on Keksijälapsen yölaulu, jonka mä oon valmistanut vartavasti tätä varten. Ja
Mä oon alun perin tehnyt siihen Moogilla efektejä tähän alkuun. Ja sen jälkeen soittanut sähköpianolla bassot ja Hammond urut siihen päälle. Ja nyt tulee sitten tämmönen iso Arpin syntetisoija, jolla soitaan bassot. Ja teema Moogilla. Välisoinnut tulee moniäänisellä syntetisoijalla. Tulee piccolo-ääninen Moog. Oboe-tyyppi. Sähköurut ja polutroninen syntetisoija. Sekä myös kellot. Ja loppuun tulee sellainen tuuliefekti, joka on tehty nimenomaan